Thank you.
contact the janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Ati.
no Artie. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Thank you.
Kate's gotten in here too? All right. Let's get cleaning, she said, cocking her gun. It's gotten in here too? Alright. Let's get cleaning. Sage, copy. Thank you.
Lontoosta. Ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Ja hyvä näkyvyys. Tää rannikkoasemilla tänään kello 11. Helsinki Katajaluoto 18, Eteläkaakko 4. Belgian selkeä. Ilmistä yli 20. 5. Puolipilvistä yli 20. 18, etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Yyha 17, yyha 4, selkeää, yli 20. Kotka Sandöön 20, yyha selkeää, yli 20. Välkkä 19, haakko 4. Yli 2. Nauha 6 ja Skari 16. Lounas 5. Selkeää. Yli 20. Mäntyvuoto 20. Kaakko 2. Puolipilvistä. Yli 20. Poikipää 18. Vuode 4. Melkein selkeää. Yli 20. Valassaaret 15, etelä 6, selkeää, yli 20. Pietarsaari Missäär 14, etelä-lounas 6, selkeää, yli 20. Ulkokalla 14, tyyntä, selkeää, yli 20. Taivuoto, tuuli mitattu Marjaniemestä, 16. Kaakko 4, melkein selkeää, yli 20. Ja Kemi, yhden tiedot puuttuvat edelleen. Sitten vielä meriveden korkeus, tänään kello 8. Kemi, miinus 20 senttiä. Oulu, miinus 15. Pietarsaari, miinus 16. Vaasa, miinus 25. Mäntyluoto, miinus 20. Turku, miinus 22. Hanko, miinus 16. Helsinki, miinus 18. Ja Kotka, miinus 23 senttimetriä. Ja tähän tämä säätiedotus päättyy. Ja sitten säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 12. Odotettavissa huomiseen keskipäivään asti. Suomenlahden itäosa aluksi kaakon ja etelän välistä tuulta, yöstä alkaen lounaistuulta 3-8, ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuuli heikkenee. Utuista hyvä näkyvyys. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta 5-12, ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä sekunnissa, josta alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa, yöllä tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku
ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Ja hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Tyyntä, Utuva, näkyvyys yli 20 km. Kalvoida Brump 15, selkeää yli 20. Helsinki Katajaluoto 18, Eteläkaakko 4, Utuva yli 20. Bogasjärvi 17, Kaakko 3, melkein selkeää yli 20. Brussagö 18, tyyntä, pilvistä, yli 20. Ristna 16, etelä 5, puolipilvistä, yli 20. Uuttyö 18, etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Nyha 17, kaakko 4, selkeää, yli 20. Kotka Sandöön 20, tyyntä selkeää yli 20. Märkket 19, Kaakko etelä 4, melkein selkeää yli 20. Rauha Kuuska Jaskari 16, lounas 5, selkeää yli 20. Mäntyluoto 20, Kaakko 2. Puolipilvistä yli 20. Poikipää 18, vuoden 4, melkein selkeää yli 20. Palassaaret 15, etelä 6, selkeää yli 20. Pietarsaari Missään 14, etelä-lounas 6, selkeää yli 20. Ulkokalla 14, tyyntä, selkeää, yli 20. Ainuoto, tuuli mitattu Marjaniemestä, 16. Kaakko 4, melkein selkeää, yli 20. Ja Kemi, tyydentiedot puuttuvat edelleen. Sitten vielä meriveden korkeus, tänään kello 8. Kemi, miinus 20 senttimetriä. Oulu, miinus 15. Pietarsaari, miinus 16. Vaasa, miinus 25. Mäntyluoto, miinus 20. Turku, miinus 22. Hanko, miinus 16. Helsinki, miinus 18. Kotka, miinus 23 senttimetriä. Ja tähän tämä säätiedotus päättyy. Ja sitten säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 12. Odotettavissa huomiseen keskipäivään asti. Suomenlahden itäosa aluksi kaakon ja etelän välistä tuulta, yöstä alkaen lounaistuulta 3-8. Ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuuli heikkenee. Tuista hyvä näkyvyys. Suomenlahden länsiosa, pohjois-itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta 5-12. Ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Ja hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Tyyntä. Näkyvyys yli 20 km. Kalvoida Brump 15, selkeää yli 20.
Helsinki Katajoluoto 18, Eteläkaakko 4, yli 20. Bogashan 17, Kaakko 3, melkein selkeä, yli 20. Russarö 18, tyyntä, pilvistä, yli 20. Ristna 16, etelä 5, puolipilvistä, yli 20. Uuttyö 18, etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Nyhän 17, kaakko 4, selkeää, yli 20. Kotka Sandöön 20, tyyntä, selkeää, yli 20. Märket 19, kaakko etelä 4, melkein selkeää, yli 20. Rauha Kuuskajaskari 16, lounas 5, selkeää, yli 20. Mäntyluoto 20, kaakko 2, puolipilvistä, yli 20. Poikipää 18, luode 4, melkein selkeää, yli 20. Valassaaret 15, etelä 6, selkeää, yli 20. Pietarsaari Missään 14, etelälounas 6, selkeää, yli 20. Kuukokalla 14, tyyntä, selkeää, yli 20. Ainuoto, tuulimitattu Marjaniemestä 16, kaakko 4, melkein selkeää, yli 20. Ja Kemi, yhden tiedot puuttuvat edelleen. Sitten vielä meriveden korkeus. Tänään kello 8. Kemi, miinus 20 senttimetriä. Oulu, miinus 15. Pietarsaari, miinus 16. Vaasa, miinus 25. Mäntyluoto, miinus 20. Turku, miinus 22.